tarvitko vihreän tai mustan sadettakin? Miksei? Mä pistän tänne talojen väliin nuotio. Voitais nuotion loisteen sit katella. Kasvaa. Kun metsät kasvaa. Niin. Mitäs noita lisättiin tohon? Laitat siihen päälle niinku. Joo. Oi mitä vittua? Hei, joku hakkaa mua. Mitä? Mä kuolin. Fuck. Vittu, mä luulen, että se olit sinä, joka käveli siihen viereen. Se löi mua 2 kertaa ja mä kuolin. Nyt sillä on asekki sitten. Mm. Sä olit siinä, mihin sä laitat sen kasvimaan. Juu, kyllä. Harhaa himosta porukkaa. Millä se sua löi? Kirveellä tai jollain. Oliko se joku mikä murhas sut vai? No joo. No niin, reilu meininki. No, mä käyn röökin. Huhhuh, kun alkaa pulssi hakkaa. Elikkä nyt siellä saaressa on joku sun kanssa. Mitä? Nyt siellä saaressa on vissu joku sun kanssa vai? No vissiin. Onks sun mitään asetta? No. Tossa on. Nyt se kuoli. Tämä meni tajuttomaksi. Oppi paha saatana olemaan. Hässä steady pullussa vielä. You're gonna die now. Goodbye. Joo, näit kannattaa ottaa, jos jotain noita huonompia tölkkejä, niin ottaa näit kännet piitsisiin tilalla. Mm. Tuossa olisi limutölkkeikin. Oi, oi. Kuka ampu? En mä ainakaan. En ampunut minä. Ah, se mua tähtäilee tuolla. Missä? Sininen kypärä, se oli tuolla käytävällä. Yläkerrassa. Mä menin yhden ylös. Se oli yläkerran käytävällä. Se tulee tänne päin ehkä. Eli missä? Sano jos tuut Janne alas. Se on niinku te ootte siellä äskeisessä kerroksessa, niin yksi kerros ylöspäin ja sitten toi käytävä niinku tonne merelle päin. Yritti SKS-llä ampua mua. Saatto mennä niitä kivirappusia pitkin, kun ei näy tässä nyt. Joo, tais mennä. Kuka kävelee? Minä. Tuolla vissiin tuotte, pääsen meidän takaa. Tapoin yhden tänne. Ui! Oi vittu, tossa oli. Mitä se tuolla huoneessa oli? Mitä se sinne tuli? Täällä oli kans tuli. Eikö se ollut ihan vaan selli? Mun tapoin yhden. No, me kuoltiin molemmat. Siinä oli killipuvus, joku spoonas sinne huoneeseen. No, tännekin spoonas. Tuli tuolta vankilasta tulos. Mä tapoin 2 tyyppiä tänne. No, oltiin paskaa aikaa siellä.
joku porukka spoonas just. Ne. Mut tota niin joku tappo teijät siis. Joo. Joo. Eli se on vielä elossa. Killy puku. Joo. Sellaista oltiin siellä perällä. Eihän siellä mitään rappusia joo. Ampu mua selkää sieltä. Mä näin, jos olisi yhdessä sellissä. Se spoonas sinne. Meidän selän taakse. Niin toikin spoonas ihan tohon selliin. No, mä oon elos vielä. En ehkä kauaa. Tossa se oli. Killipuku vai? Joku vilaus näkyy jotain tyyppiä. Pitäisikö mun vaan russaa tosta noin?